elämä jatkuu, mut kokonaan ilman miehiä. Ja se on just näin kuin. Tunteista lässyttäminen nyt vaan ei oo mun juttu. Sä oot psykologi. Ei muuta oikein ihanaa iltaa teille molemmille. Se alkaa kohta epäillä jotain. Nyt täytyy vasta toivoa, ettei poliistalla epäillä meitä. Ihan pakko löytää se murhaaja ennen sitä. Kukahan tässä nyt sekoilee? Ymmärrätkö, kuinka paljon mä vihaan sua? Sä lähetit ne uhkausviestit. MTV alkuperäissarja Rantabaari. Kausi jatkuu. Uudet jaksot nyt MTV Katsomossa.